Ja vain kun läksimme poikahan kanssa tonne Pallikurulle eilen illalla kammiin yöksi ja saunhomma siinä ja tulimme tänne Runkharin kadulle. Päästä pääseepi tuosta ajupurulla tuonne näitä mun järven jälleen niin Pilkhille ja siinä tuli se Svenssonin poika mukaan ja se sanoi, että skavi pimplää härmää, pimplaa itsees vaan. Teimme siihen kairella reijä 2 metriä oli jäätä ja sitten laitomme siihen jatkovarren, että pääsimme sinne Pilkkiin ja helvetinmoinen kojamo iski heti tasuriin ja sitähän minä sitten väsyttelin sitten ja minä katsoin sitä toiselta puolelta, sieltä Venäjän puolelta, niin että mikähän perkele tuota selältä tulee, kun kauhea pöllyy, että onko se Putini ampunut nyt sen perkeleen raketin sitten ja semmoinen pölläys tuli kuule ja kava oli vauhti sillä, tuli siihen viereen sitten, se oli semmoinen kuule Skidon Cobra 1600 koneella 2 turpolla ja pitkällä jatkoperellä kuule oli komia kuule kelkka ja kuule sieltä se pysähtyi sitten kuule ja sieltä kuule otti kypärän päästänsä kuule oikein kaunis nainen ja se avasi sitä ajopukua tällä niin kuule sieltä hän pullahti heti niin kuin 2 pentä porsasta tuohon noin ja perkele se oli kuule se laulajatyttö se Wigmanin Erika ja se kysyi, että onko täällä Kari vaari paikalla ja mä että minähän tässä näin ja kuule perkele se tuli ja kuule otti korvista kiinni ja antoi semmoisen kuule oikein tulisen suutelman ja minä olin ihmeissäni ja alaleukalla laukahti auki ja putos hampahat sinne reikään ja kuule kojamo nappaa justihin kiinni Pilkkiin, niin samalla kuule se nappasi ne minun alahampaat siitä suuhunsa ja naksautti pari kertaa mennessään ja ajattelin vaan, että jos joskus saatte semmoisen kojamon, jolla on hampaat, niin palauttakaa ne minulle sitten tuon äijäspurolaatteen, kun olemme siellä kojassa. Niin. Ja minä ihmettelin sitä suutelmaa, niin siinä se sitten selvisi. Se sanoi, että hyvää Karinpäivää. Minä olin oikein onnellinen. Kyllä.